Moro. Tähän alkuun mä voisin selittää teille tätä helvetin turhaa videoa. Mulle on sanottu, että mun pitäisi upata muutakin kuin Sherlock Holmesia pelikanavalle, koska mä en ole kauheasti muuta nyt uppoillut. Ja mulle on myös sanottu, että koska mulla on kuitenkin töiden jälkeen aikaa, niin minkä takia mä en vaan voisi kuvata jotain pelivideoa teille. Se on niinkin yksinkertaista, että aina ei ole fiilistä. Aina ei jaksa. Vaikka mä teen pelivideoita, mä myös pelaan välillä muita pelejä, ja se ei tarkoita, että mä automaattisesti teen sitä videoa. Tai että kun mä pelaan jotain, mulla on automaattisesti paljon kerrottavaa siitä pelistä tai sen pelin aikana tai muuta vastaavaa. On myös sanottu, että striimaan nyt jotain. Striimaan vaikka sitä taikka tätä. Vaikka mulla on Steamissä 137 peliä, mulla on pleikkarilla 15 peliä, mulla on Xboxille yli 20 peliä. Siellä ei vaan aina ole niitä pelejä, mitä mä haluaisin pelata. Vaikka niitä on paljon. Mä en välttämättä edes löydä ikinä mitään peliä, mitä mä haluaisin koko ajan pelata. Niin tässä on teille ihan jotain muuta. Tässä on teille video siitä, kun mä en tee yhtään mitään.
Mä toivoisin, että te ymmärrätte tämän videon myötä sen, että aina ei vaan ole fiilistä oikeasti kuvata pelivideoa tai tehdä yhtään mitään. Videoita on tulossa muutakin kuin sitä Sherlock Holmesia jossain vaiheessa, sit kun mä saan taas fiilistä. Mulla viikonloput yleensä menee kavereiden kanssa tai muuta ja töiden jälkeen mä en jaksa kuvata. Niin. Kiitos, jos jaksoit katsoa loppuun. En usko kyllä, että kauhean moni katsoi, mutta kiitos kuitenkin. Me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro.